esityksen, jossa ovat Team Gym-joukkueen Whistlers ja Taito 1, Loten ja Lauran tytöt. Ja Whistlers on muuttunut tähän esitykseen keijuiksi. Tytöt ovat 13-14-vuotiaita ja kilpailevat nykyisin Team Gymissä 3. luokassa ja kisamenestystä on lyhyestä urasta huolimatta kertynyt jo mukavasti. Tytöt ovat siis aikaisemmin olleet kilpatelin voimistelijoita. Ja esityksessä olevat pikkupeikot tulevat tästä Loten ja Lauran Taito 1 ryhmästä ja tämän ryhmän jäsenet ovat iältään 4-7-vuotiaita reippaita tyttöjä. Katsotaan millainen show on luvassa. Olkaa hyvät! Siipiinsä keijupäivällä hän hieroi aamuisiin, että vasta tuossakin lentää jaksaisi. Kovat oli ajat ollut hällä takana. Mut kuka uskois, että on olemassa surullisia keijuja? Pääpajuksissa mainitsi hän kerran murheistaan. Vangi hymähti, ei ottanut tosissaan. Kuinka rakas siinekäs niin maassa olla vois? Makavasti otti vasta